Moro, mä oon Tere ja tässä tulee muutama sananen siitä sosiaali- ja terveyspalvelualan kriisistä, jota vasemmistohallitus omilla määrätietoisilla toimillaan heikentää jatkuvasti. Nimittäin hallitus ilmoitti juuri, että he tulevat nyt leikkaamaan yksityisen hoidon ja tutkimuksen kelakorvauksista noin 40 prosenttia, mikä on vuositasolla noin 67 miljoonaa euroa. Ja teille, jotka ette tiedä, niin tiedoksi, Yksityisen hoidon ja tutkimuksen kelakorvaus siis tarkoittaa sitä osuutta, joka maksetaan yksityiselle palvelutuottajalle siitä, että he hoitaa, hoitaa ihmisiä jotka ei halua esimerkiksi olla yksityisen, äh, anteeksi, julkisen puolen jonoissa tai tarvitsevat jotakin äh, erityisosaamista yksityisen äh, sote-sektorin puolelta. Eli käytännössä ajatus on se, että kun tämmöinen kelakorvaus maksetaan, niin, niin tuota, hoidettava ihminen laittaa itse enim, äh, niin enimmän rahasumman pottiin, äh, julkinen sektori pikkusen avustaa siinä, ja näin äh, saadaan sitten julkisen puolen hoitojonoja pienennettyjä ihmisten valinnanvapautta ja hoivallaa tuo paraa. Annettua, mutta ideologisessa yksityisen sektorin ja yritysvihassaan tämä hallitus on nyt leikkaamassa tätä korvausta ja yrittävät määrätietoisesti ajaa sitten koko sote-sektoria tänne julkisen sektorin syliin, mikä on monistakin syistä huono ajatus selitä niitä pikkusen lisää. Siis tämä muutos ei sinällään olisi välttämättä huono asia, että tätä siis korvaustahan on leikattu monta kertaa vuosikymmenien varrella ja edellinen Sipilä-hallitus leikkasi sitä varsin roimasti ajatellessaan, että, että heidän valinnanvapaus sote -malli, tulee menemään läpi, mutta koska se ei mennyt, niin käytännössä nämä haitat jäi ja ja tuota, korvaavaa järjestelmää ei missään vaiheessa otettu käyttöön. Ja käytännössä sama homma on nyt on nyt menossa tällä hallituksella etupeltoon leikataan, niin ajatellaan, että sitten tämä uusi sote tulee tämän homman hoitamaan. Ja näin varmasti tapahtuisikin, jos tämä 67 miljoonaa siirrettäisiin uusille niin sanotuille hyvinvointialueille. Mutta eipä siirretä, vaan tämä leikkaus tehdään, jotta tämä, tämän hallituksen tekemä vanhuspalveluiden hoitajamitoitus saadaan rahoitettua. Ja mä oon puhunut tästä hoitajamitoituksesta monta kertaa aikaisemminkin, ja mä ennustin jo vuosikausia ennen sen hoitajamitoituksen voimantuloa, että se tulee vain heikentämään vanhuspalveluiden laatua, ja kuinka sitten kävikään, kun nostettiin hoitajamitoitusta, niin ei löytynytkään lisää hoitajia, ja tuota, käytännössä eikä löytynyt rahaa, niin käytännössä hoivapalveluiden tai hoivapaikkojen määrää jouduttiin ajamaan alas ja yhä useampi vanhus jää nyt ilman tarvitsemansa hoivaa. Kiitos tämän va vasemmistohallituksen typerän yksisilmäisyyden ja tämä tota, kelakorvaisten leikkaaminen jatkaa tätä, tätä kummallista jatkumoa, joka Erityisesti nyt, kun sosiaali- ja terveyssektori on tässä aluehallintouudistuksen keskellä, hallitus ei ole antanut riittävästi rahaa ict ei palveluiden tuottamiseen, ei mihinkään, ja nyt laitetaan vielä lisää pökköä pesään, alijäämiä kasvatetaan, niin on täys, täys, mahdottomuus, että mikään asia muuttuisi tässä paremmaksi. Ja mä ennustankin nyt, että... että, että tämän kelakorvausten leikkausten johdosta niin yhä useampi keski- ja pienituloinen äh, joutuu luopumaan siitä yksityisestä hoivastaan tai jopa yksityisestä vakuutuksestaan ja siirtymään tänne julkisen puolen jonoihin. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että ä, niille, jotka jo ovat siellä jonoissa, eli köyhille, vähäosaisille, erittäin pienituloisille, niin heidän ä, jonotusaikansa kasvaa ja samalla ä, keski- ja pienituloisista osaa joutuu myös sinne pitkään jonoon. Ja käytännössä tämä jonotus tarkoittaa sitä, että heidän terveysongelmansa tulevat kroonistumaan entistä pahemmin ja meille hyvätuloisille ja sitten myös rikkaille, niin tällä ei ole hirvittävästi vaikutusta. Me tullaan joka tapauksessa ostaa omat vakuutuksemme yksityiseltä sektorilta, ja me pystytään kuitenkin ää, käyttämään, ää, meillä on sen verran rahaa, että me pystytään, pystytään ostamaan se, se tota, tarvitsemamme sosiaali- ja terveyspalvelu sieltä yksityiseltä, huolimatta siitä, että, että niitä kelakorvauksia leikataan. Joten käytännössä mä en aja tässä nyt omaa asiaani, mä haluaisin vaan, että ihmiset pääsee hoitoon, mutta jostain täysin käsittämättömästä syystä tämä hallitus on päättänyt, että, että sosiaali- ja terveyspalvelut ajetaan väkisin kriisiin ja, ja tuota, sitten leikitään, että se parantaa esimerkiksi tasa-arvoa tai, tai, ihmisten ää, hoivapalveluiden laatua. Ja tätä jonkin verran selittää ne vastaukset, mitä, mitä tuota hallituspuolueet on viime vuonna, tätä, kun tätä uudistusta ruvettiin sorvaamaan, niin ovat kertoneet. Esimerkiksi Vihreät ilmoitti, että, että yksityistä sektoria hyödynnettäisiin jatkossakin ostojen ja palvelusetelien kautta, mutta he haluavat, että tämä, tämä nykyinen kelakorvausmalli puretaan. Mutta tämäkin ajatus on, että no jos tämä sotepalvelu saadaan, tai sosiaali- ja terveysuudistus saadaan vietyä läpi jollain järkevällä tavalla ja, ja sitten tuota, saadaan ne palvelusetelit. Mutta mitään että tämmöisestä ei ole, koska rahat on lopussa ja tämä uudistus on täysin kesken. No RKP toivoo, toivoo, samoin keskusta toivoo, toivoo, käytännössä he on... Tuota, kynnysmattona tässä vasemmistopuolueiden tekemässä uudistuksessa. SDP sanotaan, SDPstä, sanotaan, sanottiin, että meidän pitäisi pyrkiä siihen, että palvelut on niin hyvät soteen myötä, että ei tarvitsisi hakea erityispalveluita, mutta tämä on jälleen toivotaan, toivotaan, ei ole mitään takeita siitä, koska rahoitusta on esimerkiksi Länsi-Uudenmaan alueella leikattu merkittävästi ja ollaan siinä tilanteessa, että koko homma on menossa aika isolla kaliberilla pipaariksi. Ja sitten tietenkin vasemmistoliitto aivan samalla tavalla, että no heille, heille tämä on vielä ideologisempi asia kuin SDPlle esimerkiksi, että he ei halua, että mitään julkisen sektorin toimia olisi millään tavalla julkisen sektorin kyljessä ja tämä on ihan, no ok, kohta nähdään. tulee käymään ihan samalla tavalla kuin siinä, siinä tota, vanhuspalveluiden hoitomitoituksessa. Haettiin yhtä, mutta keinot vie täysin toiseen suuntaan. Erityisen mielenkiintoista on, että tämä oma feministisyyttään korostanut hallitus leikkaa nimenomaan niistä korvauksista, jolla naiset on ostanut esimerkiksi gynekologipalveluita tai raskasajan fysioterapiapalveluita tai muita tämmöisiä palveluita, joita julkisella sektorilla on ollut perinteisesti hieman vaikea toimittaa, ainakin laadukkaasti, ja jotka on sitten ollut parempia, helpompia, vaivattomampia ostaa sieltä yksityiseltä sektorilta. Tämän mä vaan halusin sanoa. Hallituspuolueet sanoivat, että he haluavat parantaa hoivapalveluiden laatua, he haluavat kaventaa terveyseroja ja niin edespäin ja niin edespäin, olla pieni, pienituloisen ja köyhän puolella, mutta fakta on se, että tulosiin, rikkaisiin, tämä ei vaikuta millään tavalla, mutta tämä heikentää pienitulosten, vähäosasten, keskitulosten mahdollisuutta saada itselleen laadukkaita sosiaali- ja terveyspalveluita, joten tässä ollaan. Tämmöinen nopea tietoisku ja jännää nähdä muutaman vuoden päästä, että, että tarviiko tähän videoon palata millä mielellä, mutta veikkaan, että, että olen tälläkin kertaa oikeassa. Mutta sen pidemmittä puheitta me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.